kuinka isot investoinnit on kaikilla näillä autoteollisuuden toimijoilla edessä, varsinkin nämä, jotka rakentaa nämä autot, on tämä lopullinen rakentaja, niin kuin Volkswagenit Euroopassa, niin nehän on niin kuin sadoissa miljardeissa tästä eteenpäin seuraavat 5 vuotta, ja se on niin kuin markkina-arvoonkin suhteessa ihan älyttömiä investointeja. Ja kun sijoittaja esimerkiksi ei tiedä, onko tämä tuottavaa tämä investointi vai ei, niin tämä luo ihan älyttömän epävarmuuden myös tälle alalle. Sen takia puhutaan tästä murroksesta.